shoulder. Mä tuun jalapäällä. Miten se haukut toi yhdessä paljon? Se vaatii ihan kun vetäis jotain lelua. Tiedätkö semmoista leikkimurinaa? Ja hyvä kun kävi ranta sillä, niin se niitte rolle vai mikä. En mä tiedä onko se semmonen vesikoira kanssa. Ja kun se on musta semmonen viharkarvanen, niin sen kun kaa veti, niin se oli just semmonen. Nyt tulee se lappu ihan käy tarpeeseen. Joo, niin tulee. Eiks toinen leipi? Onneks tää on jo rauhallinen. Nyt saa kun murisee vähän.